En ole herra Rappaport. Teidät tuosta ovisilmästä ja mä haluaisin keskustella teidän kanssa sellaisesta pienestä ongelmasta, johon mä törmäsin tänään käykössä. Ei meillä ole rahaa. Ei tässä nyt ole rahasta kysymys, koska sehän on nyt toisarvoinen seikka. Että tässä on tällainen pieni dilemma, jonka mä haluaisin selvittää, että sopiiko. Meillä ei oikein ole kyllä aikaa. Aikaa ei ole ja aika on rahaa. Mä tiedän sen, nykypäivinä ei ole, mutta mä haluan esittää tämän asian ihan lyhyesti, nopeissa vilauksissa. Meillä on kyllä vähän kiire. Mä tiedän. Kaikilla on näinä päivinä kiire. Niin kiire, että ei ehdi todella tietää tällaisia omia hengellisiä taustojaan, että ihmisillä on tänä päivinä niin kiire, että sopiko teille tällainen pieni juttu tukia? Meillä on ihan oma uskonto. Olen todella iloinen, että mä törmäsin teihin kahteen kaverukseen, joilla on tällainen hengellinen tausta. Koska yllättävän monella ei näinä päivinä ole. Pidätkö sä mä voisin esitellä teille pikkusen otteita Raamatusta, jos se käy. Ei me uskota. Mä sanoin itse juuri noin 2 vuotta sitten. Mutta mä ymmärrän teidän taustat, mä ymmärrän teidän ajatukset, mutta haluaisitteko te esimerkiksi mahdollisesti nähdä, mitä on oven tuolla puolella? Mitä siellä on? Mä voisin näyttää teille paratiisin vailla sairautta ja väkivaltaa. Mä voisin näyttää teille, mitä teidän kuolleille lähiomaisille kuuluu. Mä voisin näyttää teille tämän kaiken. Mä voisin jopa näyttää teille Mooseksen ja miten sille kuuluu. Mä näyttää, mulla on tuolla pikkasen kaikkia kirjallisuutta ja muuta. Jos teille sopii, niin mä voisin pikkasen näyttää. Matkalla taas. Ei siis, Pepe. Pepe, imitoi taas nuorisopastori Lassea. Oi, hei! Meiltä on kasaan ja vähän äkkiä. Alkaa olla kiire, peijari. Ihan sama. Soita. Matkalla taas. Hälytys 112 tuo tavallisten ihmisten tuskan turvallisesti kotikatsomoihin. Silloin, kun sitä vähiten odota, elämämme kurssi kääntyä hetkessä etelästä pohjoiseen. Hyvää iltaa. Minä olen Johan Avgran. Viikaten mies seisoo alituiseen takana. 30. joulukuuta 1989 alkoi Jaakko Lahdelle kuin mikä tahansa lauantaipäivä. Keskipäivän aikoihin Jaakko palaili tapansa mukaan jalkapalloharjoituksesta. Mulla on tapana aina treenien jälkeen panna heti pari paahtoleipää tulemaan. Sitten mä yleensä siirryn johonkin toisaalle, kunnes ne leivät poksahtaa ylös. Tänä päivänä kaikki ei sujunutkaan kuten tavallisesti. Paahtimeen oli tullut odottamaton vika. Mutta koska Jaakko oli toisessa huoneessa, hän ei aavistanut mitään. Yleensä mä tiedän lähteä heti keittiöön, kun mä kuulen sen, kun ne lennättää ne leivät poksahtaa siitä paahtimesta. Mutta tällä kertaa ne ei kuulunut mitään ääntä. Sitten sen jälkeen tuli se savu. Ja heti mä huomasin, että nyt on jotain
vialla ja mä lähdin keittiöön. Mä menin jotenkin ihan toimintakyvyttömäksi. Onneksi Jaakon paras ystävä Jouni Kekäläinen päätti juuri tuolloin sattumalta vierailla ystävänsä luona. Mä oon tuntenut Jaakon jo vuosia, joten mä näin heti, että jotain on vialla. Kun mä näin tilanteen, mä tiesin, että on vaarallista mennä omin päin tekemään yhtään mitään. Me tarvittiin ammattiapua. Pojat juoksivat välittömästi etsimään sähkömiestä. Nyt oli kyse sekunneista. Kun kuulin, mitä oli tapahtunut, ajattelin heti omaa leipän pahdintani. Tiesin, että on aivan turhaa yrittää pelastaa leipiä. Samoin tiesin kokemuksesta, että käsien työntäminen paahtuneen aukkoon saattaa olla hengenvaarallista. Ainoa mahdollisuus oli ottaa töpseli seinästä ja odottaa. Sekunnit tuntuvat minuuteilta, minuutit vartilta. Mutta jo minuutin sisään huomattiin, että varsinainen hengenvaara oli ohi. Paahdin oli sammunut. Olihan se kiperä paikka, mutta en minä pitäisi itseäni minään sankarina. Niin, tehän ette varsinaisesti soittaneet missään vaiheessa 112. Joo, ei soitettu. Jaakko ja Jouni ovat edelleen ystäviä. Myös sähkömies on toivottu vieras Jaakon kotona. Herra Rappaport. Tervetuloa Turkuun, Turun Hoorin voimamieskisoihin. Heistä kaksi parasta lähtee Pariisiin, maailman vahvin mieskisoihin syyskuussa. Ja tässä ensimmäinen kilpailija Tomi Nummisto. Paino 112 kiloa, vahvaa härkä. Kilpailija numero 2, Petri Kuusisto. Kauden nouseva komenta, 115 kiloinen järkäle. Ja sitten veli Markus Järvelä. Uutuusnimi, paino 85 kiloa. Ja sitten tuttu kasvo näistä kisoista, Markku Suonenvirta, paino 133 kiloa. Ja kesän nouseva tähti Erik Hokkanen, 58 kiloa. Ja kaikkien tuttu kisojen veteraani Ilkka Nummisto, paino 114 kiloa. Ja nyt itse kilpailuun. Ihminen on nuora, joka on pingoitettu eläimen ja yli-ihmisen välille. Ja nyt aionkin etsiä itsestäni eläimen. Siksi mä olen täällä kisoissa. Uskon, että ihminen käyttää ainoastaan 10% hänen fyysisestä kapasiteetistaan. Ja tämä reservi 90% tulee esille mentaalisissa ääritiloissa. Ja nyt aionkin tuottaa itselle tällaisen rajatilan esittämällä tunnemuistin avulla pintaan trauman itsestäni lapsuudesta. Tätä traumaa mä en paljasta ainakaan vielä. Mä vedän sen kerta kaikkiaan. Pioni,
Mene! Onko kilpailija valmis? Varmasti. Valmiina! Häp! Pidä siellä! Anna mennä, Erik. Niin, paina sitä ylöspäin. Valmis. Käännä rinnalle. No mennä, Erik! Käännä se rinnalle, se on melkein jo siellä. Käännä. Käännä vaan. Älä anna periksi. Aina. Sä et ole sielläkin mennä. Onko kilpailija valmis? Valmiina. Hep! No niin, anna mennä, Erik. Nosta se, Erik. Ai saatana. Näytä niille. Sitä on täysin. Voima on. Ei, ota kiinni vaan, nosta se. Voima on. Anna, Erik. Nosta. Nyt. Lähellä on jo. Tää on täysin mahdoton, mä en pysty tähän mitenkään. Eihän tää mitään dopingia on. Anna mennä, Erik. Mene. 31 sekkaa ennätys. Okei. Anna mennä vaan. 31. Herra jesta. Tää on aivan saatista. Mene. Anna mennä, Erik. No niin, Erik nostaa. Anna mennä. Rauhassa. Otetaan vastaan. Varusten. Noin. Saattaa olla. Jäisi kertotaankin siihen jumiin. Anna mennä, Erik. Joo, kiitos. Hyvin menee. Tsemppiä. Nähdään. Tsemppiä, jätkät. Mikä se on? Pidetään mainoskatko. Eero, mainoskatko. Hyvä vauhti oli. Hyvä vauhti, hikki pukkaa päälle. Lähtee toi korolla näköjään puskemaan kurvissa aika pahasti. Joo, se on aika... Koira. Lopetettiin viime viikolla, lonkat on niin pahat. Tämmöstä tää on, eihän siinä tämmöstähän tää on. Aika hyvä. No, joo. Hommataan uusia sinne. Hei. Ja. Aha, no niin. Lähettääs paanalle. Pistä sä vähän eteen. 20 metriä annas. Joo. Matkalla taas, matkalla taas. Hei, miss Pepe on? Sä on mennyt internetleirille. Tyhmä, se on isossa koulutuksessa. Vai taas? Niin. Soitapa juu. Matkalla. Hello, my friend. Listen. You want to buy a leather jacket? Gold? Rings? A girl? Hash? Coke? Soft drinks? Aika kiire olisi nyt. No. Special price for you. This beautiful golden ring only 600,000 Turkish lira. 600,000? It's only 500 markkaa. And because you my brother, I give you this beautiful t-shirt. How about it? Kaunis paitahan se on, mutta minun pitäisi lapset päivähoidosta. All right. No more bullshit business. Okay, now serious business. You want hash? Only 100 markkaa. For you. Sehän on ulostetta. Niinpä se onkin. Listen, you want to Benji hyppy, huh? Benji? Yes, you're a friend of Benji's. No. Yeah, let's go. Come with me. Terve, tässä Heikki. Ilo pilleri. So, you my brother, you pay me now, okay? No mutta mistä minä hyppään? Eihän täällä ole mitään torniakaan. Mistä? Tosta. Tuolta. Mistä vaan? No mutta eihän minulla ole köyttä. No rope. No, of course not. No rope. Turkish Benji, no rope. You just jump. What? Siitähän on ainakin 40 metriä. 40 meters. 40 meters. Joo, 1 meter. 1 meter only. 1 Turkish meter. Ei tästä nyt tule yhtään. All right. Oh, you my brother, I'm not gonna bullshit you no more. You want the rope, I'll give you a rope. Here's a rope. Jump. All right, you don't wanna jump. Okay, I told you my brother, but no. You just a pussy guy. Hello, homo. Goodbye, homo. Swedish girl. All right. You take a sip of Rocky for courage, okay? Herra Jumala, mikä humala. Känni paukka päälle. And one for the road. Amma, niani, amma. Okay, I count to three. You jump. 1, 2, 3. Mut kyllähän tää on aika... Jump! Hello, my friend. Listen, you want to bungee hoop? Bungee?
Niitä. Saada lisää maitoa. Ei jaksa puhua. Kiitos! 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 Nice to be back! Hei, mulla on aika mukava kämppä, paitsi että mun perheen lisäksi siellä asuu 30 000 muuta. Mä lähdin kerran kävelylle yksi päivä, mutta en mä pitkään kävely, kun tuli pahvi seinä vastaan. Isä! Niin mitä, Ville? Niin äiti lähti. Äitis lähti Neekerin matkaan. Pamputtavat jossakin varmaan nytkin. Tuleeko äiti takaisin? No jos sillä Sambolla on sitä kokoa Jorma, kun äiti eilen puhelimeen kännissä vannoi, niin ei varmana tule. Ja se on totuus. Miksi kana juoksi tien yli? Se on meidän omistustakaan. Nyt pitää soittaa ambulanssi. Matkalla taas, matkalla. Matkalla taas, matkalla. Matkalla taas. No mutta he! En ole herra Rappaport. Hei, peliä vaan, pojat! Jätkät, peliä vaan! Peliä vaan! No niin! Hyvä, Ville! Hyvä, Ville! Aja, aja, aja! No niin, takana! Älä lyö enää! Älä lyö enää! Pysy tolpilla, Strömberi! Hei, mitä kahvakiekkoa, hei! Aja, aja, aja! Sentteri! Tosiaan, se pitää... Kahta laitaa kiinni koko ajan, spottanut keskelle, minä yritän mennä siitä läpi sitten. Joo, pystyt siihen varmaan. No niin! Hyvä! Mä hyökkään! Hei, Mäkelä! Kato, mitä tää tapahtuu! Kaksi jätkää vetää jalat talsa! Hetki päässä sitten. Satana, kaksi jätkää pitelee koko ajan kiinni. No niin. Ei vittu, nuole persettä! Mäkelä, missä sä oot? Niitä rahuja ole missään. En ole herra Rappaport, enkä minä luoja paratkoon tiedä edes kuka tämä herra Rappaport. Minä olen herra Rappaport, Kansallisteatterista. Kiitos.
Eikö sitä? Matkalla taas, matkalla, matkalla, matkalla.